Ville ja Veikko ovat säiliöveturikaksoset. Kummallakin on 4 rengasta, pikkuinen savupiippu, höyrykupu sekä pieni ja paksu hytti. Heidän vaununsa ovat täynnä posliinisavea. Sitä tarvitaan vaikkapa keramiikkaan, paperiin ja maaliin. Kaksoset ovat kiireisiä kuljettaessaan päälinjalla vaunuja vetureille ja sataman laivoille. Eräänä aamuna he järjestelivät muutamia vaunuja ja lähtivät sitten hakemaan lisää.